abiturienttien penkinpainajaspäivän jälkeen koulu saa toisen vuosikurssin opiskelijoista uudet vanhimmat oppilaat. Vanhat tanssit on siirtymäriitti, jota vietetään vuosittain koulun vanhimman ikäluokan vaihtumisen kunniaksi. Vanhojen päivää leimaa arvokkuus ja juhlavuus niin käyttäytymisessä kuin pukeutumisessakin. Edessänne seisovat upeisiin juhla-asuihin pukeutuneet Kastellin lukion vanhat ovat harjoitelleet tansseja liikunnan syventävällä kurssilla. Pian pääsemme nauttimaan tämän vuoden tanssipaketista, johon on valittu yhteensä 8 tanssia. Mukana on perinteistä ja uutta sekä rauhallista ja vauhdikastakin menoa. Fyysisten ponnistelujen lisäksi tanssien harjoittelu on vaatinut näiltä juhlavasti pukeutuneilta nuorilta